honest. Wow. No one is smiling. Now. Wow. Monster. There is a crafting table nearby. This guy has a twisted way of playing with his friends. Maybe we can bring this one down with water too. Wow. Radar and I will be the bait. We're fine. No, pitäisi kiertää. Joo, mun pitää lähestyä niinku sitä. Oo. Mitä? Mikä takia mä en pääse lähemmäs? Mitä järkeä mun on olla täällä, jos mä pääsen edes sen luokse? Jaa. Voi vitsi, mun meni kauan tajuta toi. Joo, voi vitsi, mä oon niin nopea aina, vitsi. Joo, ne muuttuu. Mä halusin testata, että muuttuuks ne niinku oikeesti. Tollasiksi, oi. Tollasiksi tuhkiks. Oi, yes, wow. Tää on siisti. Voi. Mut mitäs nytten? I broke my pickaxe anyway, so I guess it's time for another idea. We have gunpowder! Aivan. TNT! Just gotta get some sand set. Right, good thinking, Radar. Radar, get ready. Fire incoming! Oi. Ui. Siistiä. Just need 4 sand blocks, quickly. No, quickly. Otetaan sitten. No, se oli vaikeet. Niin, kraftaan aina vaan. Miten päin se menikään? Onneksi tarkistin. Joo. Tässä ei olisi millään aikaa tehdä tätä kaikkea. Ei millään. Varsinkin kun se ottaa tuon perhana pois mun kädestä koko ajan. Kyllä kesti kauan. Mitenköhän ne sytyttää se? Ilotulitteellakö? Jaha. Aina pistää se sen jalan alle. Oho! No niin! Joo! Vähän siisti. Vitsi, toi oli hyvän näköinen. Kun se koko lattia tippui tuolla. Voi vitsi. Wow. Mä menisin tosi vauhdilla ennen kuin tähän tulee jotain lisäjuttuja. Wow. Wow, tosiaan. This is the first place down here that looks alive. Oh, perfect. Jaha. I'll meet you over there. Vain niin. I'm gonna go take a look around. Katsotaan puuta. Fred. Fredille puu. Did Romeo do all this? Maybe he regretted it. In the end. Mitenköhän se tappoi se? Olikohan se niinku... Mä luulen, että se taisi olla jopa vahinko. Se oli niinku tunnon puuskissa. Sitten se vahingossa tappoi se. Where are you going? Petra's waiting for you. Mä halusin vaan avata sen. Mä halusin vain avata sen portin. Miks sen voi porttia tai avata tätä? Katsotaan kukkaseita, jos kukkaset antaisivat jotain hienoa. Someone set up these lamps after the bedrocking. Mistä sinä sen tiedät? Miten ihmeessä sen voisit niinku tietää? How's it looking? Doesn't seem to be anybody around. Nobody inside. Should be safe. Safe-ish. Okay, let's go then. Let's just get that weapon and get out of here.
Siinä oli kirja, miakka ja sit siellä yksi oli tyhjä. Se on Xaran, on yksi, kirja on ton. Sitten tuolla on miakka. Tää niinku, minkä takia aina se voimajäpä on se tyhmin jäpä? Voimajäpä on tyhmä jäpä ja sit tietojäpä on lukee kirjoja. Se ehkä sopii, mutta mikä tolla? Practice dummy. Tuossa on redstone kirja. Noin väärinpäin. It's like the one we used to have back at the treehouse. Till someone, you, broke it. Treehouse, voi vitsi, ensimmäinen asia koko pelisarjassa. Petra, what's wrong? Nothing. It just reminds me of... Oi vitsi. This story about puppies. Really sad story. You know me, I can't help crying about dumb stuff like that. Puppies, little chickens, rabbits, turha alkaa tekee mitään hei. Turha edes. You know, they've got those dumb faces and little stupid paws and... Joo, lopeta joo. Fine, it's not about the puppies. Mä en niinku... Doesn't this remind you of anything? Our friends? Kyllä. We used to hang out in that treehouse all the time. Now we barely... Hetkonen. Voidaanko vielä miettiä ensin tätä? Muistatko ystävämme? Mun mielestä mä Olivia ja sit kuka se oli? Axel. Mä muistin kaikkien nimet. Wow. Se mun mielestä mä Olivia ja Axel oltiin niinku tiimi. Tasan me kolme. Ja Ruben. Ja me oltiin siellä puutalossa. Petra tuli vasta sen jälkeen mukaan. Petra tuli vasta Witherstormissa mukaan. Ja sen jälkeen, kun Witherstormi oli voitettu, me oltiin Order of the Stone. Ja mä en usko, että ne leikki siellä puutalossa enää siinä vaiheessa. Tai vietti aikaa yhdessä siinä vaiheessa. Että niinku, miten tää Petra nostalgioi? Siis onko, kun mun käsittääkseni se oli vaan niinku Olivia, Axel ja mä ja Ruben, jotka oltiin niinku ystäviä. Siellä vähän. Everyone leaves and I'm just... myself again. Sä olit lähdössä pois meidän kaupungistakin. Sinä lähdit pois koko meidän kaupungista. Olisit lähtenyt sinne tyhmän tädin kaupunkiin. I don't know what I'm doing wrong. I see them one by one just leaving. Mä oon vaan hiljaa. Mitä mulla on sanottavaa, Petra? I know you're not worried. You've got your own people, your own life. I don't have anyone without you guys. Axel and Olivia are barely around. We already lost Jack. Didn't take long for the new Order of the Stone to fall apart, did it? My fault for thinking it would be different. Held together longer than most. That doesn't make it hurt any less, though. Just because we have our own lives doesn't mean we aren't friends. We still care about each other. They'd be here if they cared. I know this isn't important right now. Let's just... find the weapon and get out of here. Something's not right here. Something's not right. With the banners? Aivan. Se on hauska, että mä huomasin sen heti. Mut mun mielestä on vähän tyhmä, että se nostaa nää pedit. Nyt ne ei pysty enää. Observer block. What's it looking at? The beds? Pystyy ne tekemään mitään. Observer block. Purple for Zara. Mitä tapahtuu? Mitä? Another one of Fred's journals. Minkä takia se otti sen sängyn pois? Here's Zara. If you're reading this, I'm already gone. I hid this in the one place I knew you would look for it. Fitting the key to ending all this would be here, where it all started. This is the key to defeating Romeo. Oh? Huh? It says, hashtag potato451. Potato? Mitä? That's the weapon? What are we supposed to do with potato? Mitä? That's not a weapon. It's a root vegetable, and not a very good one. Please stop saying potato. Sorry. I guess I should say hashtag potato451. Take this word of passage and use it at the primary terminal. You can take away his power and end this. Primary terminal. Word of passage, huh? I guess that's the potato.
Se on niinku koodi. Se on huijauskomento. I still have hope for Romeo. He just wanted us to stay together more than anything. Kyllä. I know that's why he's doing this. Maybe I'm being foolish, but I need to know for sure before taking this step. Though I guess if you're here, I got my answer. Maybe someday we'll be together again. Your friend always, Fred. Whoa. I kind of feel bad for them. Whoa. Don't you? Yeah, I feel kind of bad for them too. This wasn't easy for any of the admins. They really cared about each other. Mm-hmm. Everyone talks about Romeo like he was this controlling monster, but Fred wrote that Romeo just wanted to keep them together more than anything. Hyvä, että me just luettiin se. Especially to you? Ai vitsi. I don't want you to feel forced to keep doing something niinku viisivuotiaalle. I don't want to be that person. Or make you feel scared to tell me the truth. Nää, piste. Maybe the damage is already done then. I've been thinking a lot about our conversation before. About what I should be doing. And I think I've realized whatever it is, it's not in Beacon Town. Mm-hmm. But I don't want to lose you. You mean a lot to me, Jesse. Anyone else, you've been there. I'll be right by your side. I'll always wait for you. Eli käytännössä mennäks mukaan vai odotetaanko? Siis meillä ei ole mitään meidän välillä enää, mun mielestä. Siis oikeesti, Petra ei luota muhun. Mä en voi luottaa Petraa. Me ei tehdä toisillemme enää mitään. Mun mielestä tähän ainoa vastaus on. I don't want to leave if it means you have to do what's best for you, Petra. Kyllä. Munkin mielestä how far away that takes you. Tulee vähemmän surua, jos Petra ei pysty kommunikoimaan sen ajatuksen anyway, niin se vaan menee niin kuin menee. I'm gonna miss you. I always knew you were a big old softy. You'll never be able to prove it. We'll see. We'd better get that book back to the portal. Right. Let's go stop the admin. His days of being Jesse. Ne ees mennyt kattoo mitä tän toisen oven takana on. Ja mitä tuon taulosta puuttu? Ihan niinku siinä olisi ollut virhe, että siitä puuttu se redstone soihtu. Outoin siisti. Whoa, she did it. This is it then. It's time to call the others. We're getting out of here. No, toimiks se portaali nyt jo, vai ei? Ihan sama, mä vaan seuraan mitä tapahtuu. Noin ei ikinä lapset saa tehdä. Jos sä sytytät ilotulitteen, niin 10 metrin päähän minimissä ja suojalasit pitää olla päässä koko ajan. The portal is hidden for a reason, to keep things away. We're still missing Nurm. Right. That won't be a burden. Sounding pretty admin-ish there, Zara. Mutta mä oon kyllä samaa mieltä. What we need, not bodies to throw at the problem. People just complicate things. Niin, ja nyt tänne tulee ne ihmeen random tyypitkin, jotka hukkas 5 minuuttia mun ajastani tänään. Ja tappot sekin. Tää on jännittävää, kun tää vaihtelee, että framerate niinku 20 fps niinku 60. Voinko mä en niinku tee mitään? Mikä ei muutu? Kummallista. Hyvin kummallista. Make everything messy. Inefficient. It takes a village, Zara. You knew that once. Right. And then I learned that lesson. No. As you can see, the portal's fully functional. You complete your end? Yep. I think this should send us home. And there's Fred's weapon. Hyvä, että se lukee se. Ihanaa. Potato. Hyvä. Weird, right? I thought it was weird. Potato. Peruna. Fred trusted him. He went to Romeo with the best of intentions and was... Ugh! There is no redemption in Romeo. None. He needs to be stopped. Once and for all. He deserves it. Worse. For this and everything else. Mä olisin vaan hiljaa ja
antaisi asioiden tapahtua. Mä haluan nyt pois täältä alhaalta. Eikö se ole nyt tässä päätäskin, että päästään pois täältä alhaalta? Me voidaan sitten huutaa sille, kun se on tappamassa sitä Romeoa, että hei, älä tee sitä. Te pystytte olemaan vielä parhaita kavereita jotain. No argument? I wouldn't have thought you'd agree. But heroes are supposed to help people, not hurt them. Romeo deserves what's coming to him. Fred should be avenged. Fred was the best of us, cut down. I can't let it stand. Going after revenge would make us just like Romeo, Zara. We're better than that. Yeah. Well, I guess we'll have to see if Romeo understands anything but violence. Romeo destroyed my world, and I wasn't there to help it. He's stolen it from me. There is no rebuilding. I have nothing now. It's really over. Here, I found this, and there are good things left if you look for them. That you would... I'm not used to being wrong. Haha. Me muutettiin tarinaa, eli käytännössä muutettiin Thank yhtä you. Reaktiota. But we still need to move forward. Totta. All right. Let's get this over with. Hand over that trinket of yours. Jesse? Nonni. Miksi se tekis noin? That's our way home! Lyökää sitä! Everyone, get out of its way! Ei kun lyökää sitä! Lyökää sitä! It's the Fred folk! Those are not the people from Fred's Keep, those are mobs! Niin, kaikki huonosti on nyt. Just what we needed. Find me a bed when I had been so unhelpful. Go! Mobs don't stand a chance. Joo, mä uskon kyllä. Tuo verran monsteri ei pystynyt yksinkin hoitaa. Mut lyökää tota... päähän. Silmään. Ei tossa nyt mitään järkeä. Tapatat vaan itses. Okei, no toi voi olla vähän paha, jos se tekee tollaan. Lyö sitä. Lyökää nyt joku sitä. Yes. Oho, sieltä tulikin enemmän tyyppiä kuin mä ajattelin. No, se oli vähän huonosti hoidettu, mutta ei mitään. Joo. Mitäs sitten? En paina eetä. Okei, selvä. Mä painan sitten varmaan sitä eetä sitten. Okei. Tää on. Jos on pakko painaa sitä eetä, niin minä painan sitä eetä. Nyt se otti mut. Joo. Noni. Don't you have any decency? It is not cool to go around smashing everything up, making a mess, and grabbing people! Ah! Eat this! Kiitos, just tollaista mä kaipaan täältä. Aivan täydellistä. Noniin, jee! Looks like all my training for the marsh hoppers and the harlines. Jee, Zaki, kuollukaan! Voi ei! Se on takaisin. Yeah. Jackity, jack. Me voitais nyt lähteä menemään, jos se olisi tullut meidän mukaan se Norma. Mut sieltä se tuleekin. Sota huuto. Ai. Mihin se juoksi? Se juoksi vaan sit ohi.
Okei. Selvä. Se on vinkulelu. Nyee. Oi voi. Niillä on jäätävä iso Endermani tossa noin. Mä kato, se potki sitä Endermania. Endermani vaan on sillä lailla, what are you do? Hei, joo, otetaas nää tästä nopee. Hyvä idea, hei. Onneksi tässä oli satunnaisia tällaisia juttuja just tässä kohtaa. Aivan joo, rakennetaas tota noin. Jos ne rakentais monikerroksisen jutun ja aina pistäis niinku yhden blokin siihen väliin, niin sit se ei pystyis ottaa joku yhden kuoren kerrallaan irti. Joo, aivan. Mut multa meni ohi sekin, että minkä takia me tarvitti just tää. Ei niinku, millä todennäköisyydellä me oltais saatu tää. Ja siis jos toi on niinku... Ja jos toi on niinku ainoa keino saada tää toimii. Niin miten ne on pystynyt käyttämään tota aikaisemmin, koska toi on ollut Order of the Stoneilla toi. No älä sä potkit sitä. Se näyttää niin jotenkin rauhalliselta. No niin nyt kun kaikki vaan juoksette portaalin läpi, nyt se on teidän takana. Nyt kun kaikki vaan juoksette läpi, niin kaikki pelastuu. Tai sitten te voisitte kaikki juosta sinne portaan. Voi ket. Sen täs kerta kaikkiaan, huhhuh. Mä sanon tolleen. You have nothing to prove to us. We know that you're capable. Yeah, look how well you did back in Romeo's challenge. You don't have to do this. Niinpä. It's not about that. It's about doing what's right. No way everyone's getting through the portal with that huge creep hanging around. Kyllä. Left behind. Jos kaikki vaan olisi, se oli literally niiden takana. Jos ne olisi juossut läpi, ne olisi mennyt portaalista läpi. Okei, okay, se on ihan hyvä idea. Jättäkää Raider tänne pyörii. Kaikki muut menee portaalista ja Raider vaan juoksee portaaliin. Se on hyvä idea itse asiassa. Se on hyvä idea. Kyllä. I believe in you. Let's go. Sen ei tarvinnut enää edes puhua. Mä vaan olin siellä. Joo, okei, tehdään niin. Vitsi, toi on siisti toi efekti, mikä tulee aina, kun se teleporttaa. Siistiä. Kiva, ne juoksee siitä läpi. Sinne menee johonkin laava-altaaseen. Jättikö ne sen Xaran sinne? What? Miks ne jättikö Xaran sinne taistelemaan? Mitä tää nyt on? No more mystery portals ever. Siinä on just tommonen kolo ihan vieressä. That was not a quality three-point landing. Sorry, Nermi. Hyvä, ettei kukaan olisi ollut tuo reikää. Is everyone all right? Paitsi missä se Xara on. The old order's temple. Oh. We did it. We're back. Radar would be flipping out if he were here right now. Oh. Standing where the great hero stood. This is amazing. Minkä takia se ei tuu? Spot on impression. I mean, come on. You know he'd be all over historical. Mä vaan vastaan nopea tonne, että päästään eteenpäin. He'll make it back to us. He'll just be a little late. Sure. Bet that'll bother him too. He's always on time. Jesse. Olipas hauska kuvakulma, kun se päin ei näkynyt kunnolla. No, we'd thank him if we could. We didn't know if we'd ever see the sky again.
Did you see that? Oh, punaista. Oi voi. Voidaanko taas pysähtyä hetkeksi? Mites siinä ykkösessä kävikään? Eiks ne rakentanut se Lukas ja sit kun Lukas odotti niitä muita, niin Petraa ja... Tai meillä se odotti vissi Gabrielia, niin se rakensi tästä sellaisen niinku turvallisen, ettei tänne pääse niinku hirviöitä, mun muistaakseni. Ja mun mielestä näyttää nyt aika lailla sellaiselta, mikä se oli ennen kuin me saavuttiin tänne ekaa kertaa. Että minkä ihmeen takia täällä ei näy niitä rakennusjälkiä, mitkä tapahtui ykkösessä. Virhe. Taas. Mitä noille vuorilla on tapahtunut? Tsekatkaa noit vuoria. Se on niinku, että ei jaksa tehdä siitä tollasia blokkeja. Jätetään se tolleen valuvaksi. Oh man. Siihenkö se loppuu? Otettiinko vastaan tää diili? Ja me ei ikinä menty tappaa noin, mikä oli vähän pettymys. Eikä me ikinä nähty noit uudestaan, mikä oli myös pettymys. Mut ei otettu diiliä ja suuri osa ei ottanut diiliä. Tää oli kyllä ihan idiootteja, että en mä kauas ottanut. Voitinko tämän kontestin? Suuri osa voitti, joku osa ei voittanut. Mitäköhän siinä tapahtui, jos ne ei voittanut? Sitten siinä olisi tullut joku tasapeli, tai sitten tämä olisi kumminkin ottanut se mukaan tai jotain. En tiedä. Mitä mä sanoin Petralle? Tässä ei edes näy niitä palkkeja nyt. Suuri osa sanoi, että ne pysyy noin Petran kanssa. Tosi pieni osa sanoi, että ne odottaa Petraa. Ja sitten jotkut ei ehtinyt vastaan. Aika jännää. Minkä takia ne pysyis Petran kanssa kaiken tämän jälkeen? Mä en ala edes kyseenalaistamaan. Outoja vastauksia. Kato, onneksi mä annoin sen pedin Xaralle, koska muuten mä en olisi varmaan pystynyt antaa sitä sille. Jos mä olisin sanonut mitään muuta, niin mä en olisi antanut sitä sille. Niin mä luulen, mutta suuri osa antoi sen sille silti. Eli vaan ton verran teki virheen eikä antanut sitä tai tajunnut sitä, että sen pystyy antaa ainoastaan siinä. Who did you bring to the surface? Niin, että otettiinko me noin mukaan vai eiks me otettu niitä mukaan? Voisiko tässä ollut vaihtoehtoja, niin te ei oteta mukaan. Se olisi varmaan tapahtunut se vaihtoehtoja siellä kylässä, mä luulen. Vai olisiko se vaihtoehto tapahtunut Xaran kanssa? En tiedä, en todellakaan tiedä. Mut joo, me oltiin enemmistö. Eikö me kaikissa näissä oltu aika lailla enemmistö? Ei, paitsi tämä, että odotetaan Petraa. Aivan mahtavaa, mä en persoonallisesti, eli henkilökohtaisesti halua katsoa tätä traileria, niin tulee paljon kivempaa seuraavasta kerrasta, kun tässä on niin vähän iloja tässä pelissä, kun tässä on niin paljon virheitä. Mikä se oli virheenlaskurin tulos? Jotain 20 virhettä tässä episodissa, että voidaanko sanoa mitään muuta kuin hups? No, kiva, että olette täällä kahtomassa tätä näin streamia, niin sanoin, joo, mahtavaa, hienoa. Me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua. Heipsu hei. Tykkää, jos sä tykkäsi, paina sitä ylös nappiin. Kiitos, että katsoit videon ja pysy kettusena, niin.